Tiesittekö, että yhdessä TV-ohjelmassa yksi mies eli 15 kuukautta täysin eristyksissä pienessä kämpässä alasti? Elää viitti. Totta se on, mutta ennen kuin mennään siihen ja kahteen muuhun mielenkiintoiseen aiheeseen, tämä on Eläviitti podcast. Tiesit sä ton pikkuinfon? Kuulostaa hullus, mut totta se on. Mä luin just siitä, kun selasin Wikipediaa. Eläviitti. Tämä on Eläviitti podcast, jossa me 3 tavista sivistämme toisiamme mielenkiintoisimmilla artikkeleilla, mitä Wikipediasta löytyy. Tänään mikrofonin varteen kanssani tarttuvat Suomi-tupen, Kaapo ja Late. Ensimmäisenä Hurhur eli Konstas Saajanto. Konnichiwa. Okei, eli tänään päästään Japaniin. Ja toisena meillä on Olli Litmanen eli Olli Litmanen. Swish, swish, bish. Ja minä olen Alinhox eli Aleksi Aalto. Tämä podcasti on kuunneltavissa Spotifyssa, Apple Podcastissa sekä YouTubessa. Ja joka toinen näistä jaksoista julkaistaan Maksumuurin taakse YouTubeen Imus Plus Pro-palveluun sekä Spotifyhin hintaan 2,99 € kuukaudessa. Mitä kuuluu Ossi Polonen, voitaisiin kysyä tässä kohtaa, koska Ossi Polonenhan on se kaveri, joka kaivelee Instagram-direktistä teidän kuuntelijoiden lähettämiä aiheita, joista hän valaisee sitten meiltä. Hei, onko tuo sun puhelin? Tuo on mun puhelin ja me vastataan siihen nyt. Joo. Morjesta, Polosen Ossi tässä, terve. Moro. Ihan hirviä kapanen niskassa. Mutta mennään veljet aiheeseen. Kävin DM läpi, Lauri oli pistänyt viestejä jotenkin ihmisestä, joka voi voittaa hevosen. Mä kiinnostuin välittömästi, onko tää totta. Ja kyllähän se oli. Joo. Ihminen voi voittaa jopa hevosen maratonilla. Sillä ihminen on karvaton ja ihmisen ei tarvitse niinku säädellä omaa lämpöjärjestelmää lähettämällä. Niin tätä teoriaa käyttäen me olemme nopeampia kuin hevoset. Ja en mä tiedä. 3 hurraa huutaa ihmiskunnalle. Hurraa! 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 Ja mennään eteenpäin. Eli, okei. Eli hetkinen, siis niinku nopeusjuoksussa ei välttämättä, jos se olisi 100 metrin juoksu, niin ei voitettaisi, mutta jos on niinku maratoni, niin me voitettaisiin hevonen siinä. Sen takia, koska se niinku, me ei tarvitse läähättää. Mä en tiedä, voinko mä uskoa tähän. Tuo kuulostaa ihan hullulta. Ei voi pitää paikkansa. Mutta viimeksi, kun mä luultiin, että ei voi pitää paikkansa, eli se, että mahtuuko kaikki planeetat maan ja kuun väliin, niin se tuntui siltä, että se ei ole totta, mutta mä tarkistin, niin se on totta. Niin, totta. Mahtuu. Mä mietin, että onkohan tässä, niin kuin, että puhutaan nyt oikeasti pitkistä matkoista, että ei maratonista, joka on siis 42 kilsaa, vähän reilu. Niin jos tämä maraton tuotiin vaan esimerkkinä, mutta puhutaan oikeasti silleen, että 100 kilsalla esimerkiksi ihminen voisi voittaa hevosen, koska hevonen väsyy niin paljon. Niin se voi oikeasti olla ihan totta. Aika jännä. Se on ehkä semmoinen, tiedätkö, hevosen akilleen kantapää toi just niin kuin, että ei hikoa ihon läpi. Mulla on nyt tosi hölmö olo. On kyllä tosi jännä, koska kuitenkin mietipä kauan hevosia kuitenkin käytetty, että me siirrytään paikasta A paikkaan B, niin kyllähän ne on varmaan pitkiäkin matkoja menty hevosille. Mutta tietty ne joutuu ottamaan pausseja varmaan sitä aika paljon. En tiedä, kun ei tiedä silleen ratsastusmaailmasta silleen mitään. Joo. Mutta hei, pitäisi ratsastaa yhteen toiseen aiheeseen. No joo. Jonka mä voisin ottaa tuohon kärryyn. No niin, koppati. Kopi. Eläviitti. Okei, mä kerron teille vuonna 1998 esitetystä japanilaisesta tosi-TV-ohjelmasta nimeltä Susunu Denpa Shonen. Okei. Nice. Ja erityisesti siihen osallistuneesta Tomoaki Hamatsusta. Mä oon ehkä kuullut tästä kaverista. Ootko? Voi olla. Siis nimi ei sano mitään, mutta tosi TV ja se, että siihen osallistui yksi ihminen. Ja Japani. Nyt mulla on vähän fiilis. Joo. Eli Hamatsu halusi olla koomikko. Ja lähti sitten edistämään tätä omaa uraa hakemalla tämmöiseen tosi TV-ohjelmaan. Joten hän haki kuvauksiin tai tähän ohjelmaan ja tuli valituksi. Mutta ei ehkä niin perinteisellä tavalla, vaan tähän ohjelmaan valittiin yksi osallistuja arvalla. Aha. Eli ne tuli ne hakijat sinne koekuvauksiin, mutta sen sijaan, että ne olisi siellä hakenut sitä roolia perinteisin tavoin, niin he nosti arvan ja tämä Hamatsu
sitten voitti sen ja pääsi mukaan ohjelmaan. Ja Mieti mikä pettymys on mennä sinne paikan päälle ja enää treenannut ja kaikkea. Sitten sulle annetaan joku lipuke kättä. Jep. Joo, mutta tämä tarina saa aikamoisia käänteitä vielä, sen mä osaan jo sanoa. Tässä on pari plot twistiä kyllä. Mutta joo, eli Hamatsu pääsi mukaan ohjelmaan ja hänelle kerrottiin ennen ohjelman kuvauksia, että ohjelma esitetään myöhemmin netissä sitten kuvausten jälkeen, kun kaikki materiaalit on saatu kasaan. Mm. Ja tämän ohjelman idea oli yksinkertainen. Hamatsu eristetään tyhjään pieneen asuntoon alasti ilman ruokaa. Asunnossa on sähköt, lämmitys, juoksevaa vettä, aikakauslehtiä ja postikortteja. What the fuck? Haaste loppuisi, kun Hamatsu on voittanut aikakauslehtien arvonnoista voittoja yli 1 000 000 jenin arvosta. Mitä? Siis käytännössä vaan tuollainen laatikko, että sut laitetaan tohon noin, sä oot nyt orja niin kauan, että sä oot tienannut meille tämän verran rahaa. Kyllä. Ja oliko tuolla aikakausilehdellä joku osuus tuohon TV? Siis tuohan on maailman vittu isoin sponssidiili, mitä mä oon ikinä nähnyt. Niin, no siis siellä oli eri aikakausilehtiä ja tohon aikaanhan, ja en tiedä varmaan nykyäänkin, aikakauslehistä voi voittaa niin kuin krääsää. Teekö sä lähetät sun tiedot postikortilla ja sit voit voittaa jotain, Niin kyllä. Jotain näytepakkauksia tai... Joo. Niin niiden yhteisarvo pitää olla 1 000 000, että se pääsee pois. Joo. Ja 1 000 000 jeniähän on siis nykyrahassa suunnilleen 9 000 euroa. Eli se nyt ei... Nyt puhuttiin jeneistä. Joo, mutta silti se on niinku tosi paljon niinku aikakauslehtien voitoista. Kelakaa sulla menee voittaa 9 tonnia jostain lehtien arvonnoista niin, tai sudokuista tai muusta. Joo, vaikka aika moni muu tekisi tuota samaa huuslausta, jos se on se leppo. Joo. Eli tilanne on nyt siis niinku tiivistetysti se, että kaveria kuvataan vähän niin kuin Big Brotherissa koko ajan, kun hän asuu siinä tyhjässä asunnossa alasti. Ja tähän vielä se, että hän ei tiennyt minkälaiseen kisaan hän menee. Että se oli niin kuin hänellekin yllätys, että se menee tuohon noin. Eli siinä vaiheessa... Miksi se pitää olla alasti? Sillä ei saanut olla mitään. Se oli semmoinen niin kuin testi, että pärjääkö aikakauslehtien voitoilla. Mutta joo, hän siis vähän siinä empi, kun ohjelman tuottaja käski niin kuin riisuuntumaan. Mutta sitten otti vaatteet pois ja... Jolotti vaan sen läpi. Mahdollisuus saada se julkisuus, minkä haluaa. Niin, kyllä. Jäi sinne asuntoon. Mutta tässä oli kuitenkin yksi seikka, jota Hamatsu ei tiennyt. Nimittäin, tätä ohjelmaa ei julkaistakaan vasta kuvausten jälkeen, vaan se esitetään suorana nettiin ja sitä koostetaan viikoittain parhaat palat TV:seen. Eli koko se homma meni sen tietämättä koko kansalle. Mutta 98 internet ei ollut vielä kauhean silleen, niin kuin iso paikka sille. Ei, mutta viikoittaiset TV-koosteet oli aika iso paikka. No joo. Tässä ohjelmassa Hamatsu opittiin tuntemaan lempinimellä Nasubi, eli suomeksi munakoiso, johtuen Hamatsun pitkulan muotoisesta päästä ja munakoisosta, jolla sensuroitiin Hamatsun sukupuolielin. Miten se, jos se on liveenä ollut? Miten nämä sensuroit sen koko ajan? Hyvä kysymys oli. Sitä sensuroitiin live-ajassa uudella teknologialla, jossa valvoja liikutti munakoisoa joystickilla. Vittu mikä duuni! Herran jumala, sillä on ollut vaikea. Leikkariohjaimella vettää. Niin, se vaan tuijottaa sen kullia vaan koko ajan. Jep. Ja sit sillä on jossakin vaiheessa silleen, että hei nyt meikä alkaa pilkkiä vitun pahasti, että nyt vaihto. Jep. Tuo on likasta duunia. Ja tuo on tiettävästi ensimmäinen kerta, kun munakoiso-emoji yhdistetään penikseen. Jo 98 vuonna. Joo. Jumaleissa. Eihän silloin emojeita ollut. Ei, mutta tavallaan. Se on tavallaan. Niin, jep. Niin se ei ollut emoji vielä silloin. Aika hullu. Mä veikkaan, että tuo tuotantoyhtiö ei enää ikinä tehnyt mitään tuon jälkeen. Tai siis silleen, että tuohan kaikista paskin tuotantoyhtiö, mikä voisi ikinä olla. Silleen, että jos sä mietit, että nää itse kästäät johonkin, niin sulle tulee vaan pelkästään paskoja yllätyksiä koko ajan vastaan, mihin nää et ole allekirjoittanut. Tai ollut silleen, että mä en Nämähän pitäisi kaikki lukia kuitenkin jossakin. Niin pitäisi, mutta mitään sopimusta ei tehty. Niin, totta kai. Ne on hyvä tuotantoyhtiö, fiksu. Jep. Se oli tämä Hamatsu eka tämmöinen TV-esiintyminen, niin eihän se tiennyt, että miten asiat eihän se hoidetaan. nyt viitiala, joo, ei se. Jep. No joo.
Aluksi tämä Hamatsu selviytyi muutamalla keksillä joka päivä, jotka tuotanto antoi hänelle, jotta hän ei kuolisi nälkään. No kylläpä ne on ollut antelilla päällä. Sitten lopulta tämä Hamatsu voitti jotain sokeripitoisia juomia yhdestä aikakauslehdestä, ja tämän jälkeen keksejä ei enää annettu hänelle. Joo, make sense. Myöhemmin Hamatsu voitti pussin riisiä, mutta koska hän ei voittanut kattiloita tai astioita sen lämmittämiseen, hän joutui syömään riisin raakana. Jep, totta kai. Nami. Paitsi sitten hän keksi tämmöisen pikkukikan, jolla se sai niinku, vähän niitä kypsytettyä, silleen, että se jotenkin jätti ne yön yli johonkin tuli kuumaan veteen tai jotain, mitä tahansa nyt tuli. Niin. Se teki jotain kikkoja, että se sai vähän niitä kypsempiä. Mutta säilyke ja nappula koiraruoasta tuli kuitenkin Hamatsun ensisijainen ravinnon lähde joksikin aikaa riisin loppumisen jälkeen. Tuo on karua. Tuo on kyllä pääreilua tuo. Tuo on karua. Sitten hän voitti yhden pehmolelun, jonka kanssa hän alkoi käymään päivittäisiä keskusteluja. No varmaan. Ei ollut ketään Sitten muuta. tuli tällainen Wilson-pallo Castaways. Käytännössä. Hamatsu ei koskaan voittanut vaatteita, joita hän voisi käyttää, ainoastaan naisten alusvaatteet, jotka olivat liian pieniä. Eikä hän koskaan voittanut mitään kasvojen tai hiusten hoitoon liittyviä juttuja. Eikä voinut leikata kynsiä. Ja voitti myös jotain palkintoja, joista ei ollut mitään hyötyä, niin kuin elokuvaliput ja polkupyörä. Toki hän sai muokattua tästä polkupyörästä kuntopyörän sinne kämppään. Et se oli, Pälee, joo, niin. oli kuitenkin ihan kekseliäs kaveri. Niin se on ottanut renkaat pois siitä ja sitten se on vaan sotkenut siellä. Niin, tai Nostanut toisen renkaan ilmaan vai? niin, ottanut ketjut pois, en mä tiedä. Niin. Joo, kova. Mutta joo, niitä alkoi niitä palkintoja tipahtelemaan ihan hyvin. Sitten hän voitti TV:n yhdessä vaiheessa, mutta sitä ei voinut käyttää, koska tuottajat otti kaapeli- ja antenniliitännät irti, Yes. ettei tälle Hamatsulle paljastuisi, Niin. että se on TV:ssä. Koska jos se olisi avannut sen Niin, se oli TV-kanavan, kaapeli. niin se olisi nähnyt itsensä siellä. Olisi mennyt koko Truman Show ihan pilalle. Jep. Vittu, se olisi ollut hyvää kontsaa, kun se olisi selvinnyt sille. Ja tähän mennessä ohjelmasta oli tullut TV:ssä valtava hitti. Se oli menestys. Se oli niin suosittu, että faneja alkoi pörräämään sen kuvauspaikan lähettyvillä. Ja paparatsit otti kuvia ja ihmiset pörräsivät siinä niin paljon, että tuotanto joutui siirtämään Hamatsun uuteen samanlaiseen asuntoon ihan toisaalla, ettei Hamatsu tajua edes, että jotakin on menneillä, että miksi täällä on näin paljon ihmisiä ja paparatseja. Niin, aivan. Eli Hamatsu kuljetettiin silmät sidottuina uuteen samanlaiseen kämppään, josta sitten homma jatkuu. Ja kauanko tuossa kohtaa oli mennyt? Koska tuo oli sen ensimmäinen ihmiskontakti silleen pitkään aikaa luultavasti. Joo. Mulla ei ole tarkkaa tietoa, mä voisin sanoa ehkä semmoinen 3 kuukautta. Kela. Paljonko? 3 kuukautta. Mitä vittua? Mä olettaa, että se oli joku 2 viikkoa mennyt. Ei, nyt on mennyt jo aikaa. Nyt on mennyt jo aikaa. Ja homma ei lopu tähän. vaatteita. Ilman vaatteita, kyllä. Joo. Sillä on hiukan näästi olo ollut varmaan. Tai siis loppuuko sulla tuossa vaiheessa, kun olet noin pitkään ollut käymättä suihkussa tai käyttämättä shampoota tai mitään, niin onko nää sitten niinku, sittenhän nää on niin alla neutral kuin voit olla. Tiedätkö silleen, että sulla ei niinku, Tulee niinku enää ihminen. öljynyt hiukset tai mitään. Jep. Mielestäni tuo on niin aito ihminen kuin ihminen voi olla. Kyllä. No joo, nyt ollaan siellä uudessa kämpässä ja sielläkin voittajasta taas alkoi tulemaan, tuli videonauhuria, PlayStationia, autonrenkaita, Oi että. kaiken näköistä. Pleikkari. Sanoitko PlayStationi? Sanoin PlayStation Sehän pääsi pelaamaan pleikkaria. ja sehän pelasikin sitä. Mikä siinä on parempi? Joo, hän pelasi sitä pleikkaria monta päivää putkeen ja sitten lopulta pakotti itsensä lopettamaan, jotta voisi jatkaa näiden arpajaiskuponkien täyttöä. Mut mikä tuuri? Se oli voittanut pleikkarin ja telkkarin. Ja sai itselleen siitä viihdettä. Mm-hmm. Joo. Joo, mutta siellä oli siis niinku, siis tavallaan se pieni kämppä oli niinku täynnä roinaa. Siellä oli kaikenlaista tavaraa. 335 päivän jälkeen Hamatsu pääsi tavoitteeseensa. Hetkinen. 9 tonnia, eli 1 000 000 jeniä.
Kyllä. Miljoonan jenin eestä on tullut palkintoja. On kulunut melkein vuosi aloittamisesta. Tuottaja sitten yhtenä yönä tulee herättämään Hamatsun, että hei, sä oot voittanut. Hän sai vaatteet takas ja hänet vietiin silmät sidottuina eteläkorealaiseen huvipuistoon, jossa hän sai viettää päivän. Eli palkinnoksi tästä voitosta hän pääsi huvipuistoon ja sai siellä grilliruokaa, josta hän oli haaveillut sen koko vuoden. Miksi se vietiin huvipuistoon? Siitä tehtiin yksi jakso sen TVC. Siinä on ollut niinku tuottajalla visio. Vittu mitään. Joku ihan hullu, tehdään niinku päivä huvipuistossa. Nukutaan katolla. Jep. Joo. Huvittelupäivän jälkeen sitten Hamatsu vietiin kuitenkin toiseen asuntoon, Joo. jossa häntä pyydettiin jälleen kerran riisumaan vaatteensa. Ja hänet haastettiin uudestaan keräämään arpajaisvoittoja lentolippuihin takaisin Japaniin. Hamatsu ei tiennyt, että nyt alkoi uusi tuotantokausi samasta ohjelmasta. Vitun mulkut. Tällä kertaa Etelä-Koreassa. Mä odotin niin paljon tätä, kun mä tiesin, että tämä plot twisti tulee jossain kohtaa. Mä tiesin, että nyt Ollin reaktio tulee olemaan joku vastaava. Eihän noin voi tehdä. Kaveri on vuoden kerännyt arpavoittoja. Ihan vittu epäreilu. Joo. Ja siltä ei taaskaan kysytty mitään, se vaan laitettiin. Ei. Siis siltä kyllä kysyttiin, ja se Hamatsu niinku, sitä piti hyvin pitkään suostutella tähän. Jaa, jännä. Piti hyvin pitkään suostutella, mutta tuottaja lupaili kunniaa ja tämä Hamatsu kuitenkin arvosti sitä ohjelman tekijää ja silleen, että se oli niinku... Miten sä voit arvostaa sitä? Sä et tiedä mitään, mitä se on tehnyt sulle. Ei niin, mutta se asetelma oli vaan semmoinen, että ei vaan voinut, se oli jo niin syvällä siinä, että ihan sama. Mutta oliko se tiennyt siinä vaiheessa jo, että mitä on tapahtunut, että se on ollut livenä koko ajan? Ei tosiaan. Se luuli, että se julkaistaan sitten myöhemmin vasta. Joo. Mutta tämä oli menestys. Nyt alkoi uusi tuotantokausi. Ei vittu, oikeasti mua vituuttaa. Oliko niin, että se yhden päivän sai siis olla siinä välissä huvipuistossa ja sen jälkeen heti uudestaan? Joo, 1 päivä. Nice. Kyllä. Joo, jes, hyvä. Homma jatkuu. Jep. Mutta Hamatsu oli oppinut ton lähes vuoden aikana, että vähän miten huijata näitä arpajaisia. Että se tavallaan niin kuin tiesi, että mistä arvoista voittaa ja että mitä kannattaa lähetellä. Ja nyt tämä uusi tavoite oli siis kerätä tarpeeksi varoja lentolippuun takaisin Japaniin. Joten tämä tavoite niin kuin täyttyi yllättävän nopeasti. Meni vain pari viikkoa. Okei. Mutta tähän tavoitteeseen päästiin tuotannon mielestä liian nopeasti, joten tavoitetta muutettiin, että nyt täytyy kerätä varoja 1-luokan lentolippuun. Jees, eli joku 10 kertaa kalliimpaa. Joo, eli tavoite nousi. Vitun kivaa oikeasti. Mä pääsin siihen tavoitteeseen, että silleen, jes, mä tein sen. Tuotanto on silleen, no. Ja tiedätkö, takaisin sinne nurkkaan, saatana. Ja jossain kohtaa katsojien on myös pakko olla silleen, että tää on ehkä vähän liian sairasta. Silleen, että ei tää ole näin kivaa. Mä haluan tähän väliin huomauttaa, että vaikka tää on niinku tosi sairasta ja niinku varmasti niinku todella rankka kokemus tolle tyypille, niin toi TV-ohjelma näytti ulospäin niissä koosteissa tosi hauskalta, kun siihen poimittiin vaan voiton hetket ja ne... No, niin se live on varmaan näyttänyt ihan hullulta. Silleen... Niin, sairaalta kyllä. Niin. Mutta ne TV-ohjelmat näytti, kun siinä oli kaikki juontajat ja kommentaattorit, niin se vaikutti tosi silleen hauskalta ohjelmalta katsojen silmissä. Mutta joo. Tämähän kuulostaa meidän kanavalta, jos niinku, me oltaisiin psykopaatteja. Jep. Tiedätkö? Siis silleen, niinku, jos sä mietit, Joonatan oli laatikossa. Se oli 9 päivää siellä, mutta tämä tuotantoyhtiö oli silleen, että fuck it, 335 päivää. Kyllä. Niin sehän olisi pitänyt tehdä silleen, että Joonatan on siellä laatikossa, kunnes se on tienannut teille lentoliput takaisin Niin, jep, sillehän se olisi pitänyt tehdä. Jep. No joo, mutta... Onko vielä chanssi tehdä uudestaan? Mä veikkaan, että ei. Joo, no mutta aikaa kulluu, Hamatsu keräilee voittoja ja lopulta sitten saavuttaa tämän tavoitteen tähän 1-luokan lentolippuun. Ja jälleen hänen silmänsä sidottiin, sai vaatteet päälle ja kuljetettiin Japaniin. Pääskö siihen 1-luokkaan? Ei päässyt lentokoneeseen, koska siellä olisi ollut niin iso mediasirkus vastassa siellä lentokentällä.
niin hän sitten kuljetettiin eri tavalla. En tiedä miten, mutta ei ainakaan koneella. Banaanikontissa. Silmät sidottuna ihan sama mihin on laitetaan tuo ihminen. Tässä on tuommoisen merikonttiin. Nasubi. Kyllä. Eli kaveri matkustaa silmät sidottuna nyt takaisin Japaniin. Ja Hamatsu saa luvan ottaa siteen pois silmiltä. Hän katsoo ympärilleen ja näkee taas uuden asunnon. Samankaltaisen asunnon seinät ja vaistomaisesti riisuu vaatteensa odottaen, että haasta jatkuu. Tällä ei kyllä ollut niinku minkäännäköistä tarkoitusta sen elämässä. Se on ollut vaan silleen, että niinku, tää on nyt se mun juttu. Jep. Mutta yhtäkkiä käy niin, että nämä asunnon seinät kaatuu. Ja Hamatsulle paljastuu, että se on alasti live-yleisön edessä. Valtava live-yleisö on ollut ihan hiljaa siellä seinän takana, mutta kun seinät kaatuu, niin hirveät uploadit ja hurraus. Yleisö huutaa ja se on suorassa lähetyksessä. Hamatsu on erittäin hämmentynyt tilanteesta. Se on ensimmäinen kerta, kun se näkee ihmisiä 15 kuukautta. Ja niitä on ihan vituusti ja ne kaikki vaan hurraa. Kaikki hurraa. Hamatsu on häkeltynyt, mitä, kun eihän se tiennyt, että sitä on esitetty. Se ei tiennyt, että sillä on faneja. Se tilanne on todella absurdi. Ei, tälle tyypille. Miettikää. Paljon siellä on ollut niinku väkeä siis siellä, onko siellä Ei ole sanottu, mutta mä oon katsonut semmoisen dokumentin tästä, niin näytti, että siis satoja. Silleen, että se on jossain niinku keikkalavalla tyyliin. Mitä? Siis tuo on ihan sairasta. Joo. Tämä koettelemus kesti 15 kuukautta, jonka aikana Hamatsu sitten teki tämmöistä päiväkirjaa, ja näistä päiväkirjan kokemuksista on sitten koostettu kirjoja, jotka tuli bestsellereiksi Japanissa. Ohjelma rikko lukuisia katseluennätyksiä, ja 17 miljoonaa katsoja katsoi tätä ohjelmaa joka sunnuntai. 17 miljoonaa! Se on yli 10 kertaa se, mitä Suomessa katsoo itsenäisyyspäiväkättelyä. Kyllä. Tuo on aika hullu. Hamatsu kertoi jälkeenpäin, että se oli vaikeuksia niin kuin pukeutua ton jälkeen. Että kaikki vaatteet tuntui kuumilta ja hikisiltä, koska se oli ollut niin pitkään alasti. Ja myös sen, että hän oli tosi niin kuin vaikea käydä yhtään pidempiä keskusteluja ihmisten kanssa, koska se ei ollut niin kuin pitkään aikaa vuorovaikutuksia. Niin aivan. Kyllähän tuossa joutuu jonkunnäköistä niin kuin kuntoutusta tekemään tuon jälkeen, että miten se nyt oltiinkaan taas ihminen. Jep. Kyllä. Meikällä oli toi sama koronan jälkeen. Jep. Tuo on ihan perus. Samassa mittakaavassa melkein. Kyllä, itse asiassa toi Hamatsu vuonna 2020 yritti saada ihmiset noudattaa näitä rajoitteet. Niin, että mä oon itse tiedän, että kyllä se on mahdollista. Että ei ole niin paha. Niin, ei ole paha. Jääkää kämpille. Olkaa nyt vaan siellä kämpillä, ei ole niin paha. Että se oli mukana sitten tommosessa. Tuo on niinku oikea kokemusasiantuntija tuossa niin onkin. Joo, se on puhunut oikean asian puolesta. Mutta aivan käsittämätön. Siis mun mielestä tuo on niinku eläviittien eläviitti. Tuo on kyllä niinku, mun tekisi mieli lopettaa jakso tähän. Mä en tiedä, pystykö mä jatkaan tästä mitenkään. Siis tähän niinku, siis tuo on ihan sairas juttu. Jep, 15 kuukautta yksin alasti pienessä kämpässä. Siis aivan älytöntä. Ja se, että se on ollut tommonen niinku social experiment, mutta se on silti ollut silleen, että niinku, fuck it, mä jatkan tätä. Tuo pitäisi niinku jollain silleen niinku fiksulla tavalla recreattaa nyt Suomessa. Niin. Mutta kyllä sitä poistuu se yllätysmomentti, joka tuossa oli isossa osassa. Joo, mutta kato, ei, laitatte sinne jonkun, nimenomaan te laitatte, laitatte jonkun, joka ei ollut syntynyt vielä silloin, niin kyllähän se mennään. Joo, mutta jos kiinnostaa katsoa, niin tuosta on semmoinen dokumenttielokuva kuin The Contestant. Okei, onko se missä? Se on mun mielestä Disney Plusassa ainakin. Okei, aika mielenkiintoinen, pitääpä tsekkostella. Joo. Mut joo. Oikein hyvä. Hei, paljon kiitoksia Konsta. Joo, pitäisikö pienet uploadit ehkä jopa antaa? Kyllä on mun mielestä sen arvoinen. Pistetään ääniefektit tosta. Joo. Kiitos. Uskomaton aihe. Joo, mutta mä uskon, että sullakin, Olli, on uskomaton aihe. No on mulla aihe. Tuo jälkeen on tietysti paha jatkaa, mutta meikäläinen jatkaa. Jatka. Eläviitti. Mä kerron teille tämmöisistä kuin Radium-tytöt.
Onko nämä tehotytöt potenssiin 3? Voi ajatella kyllä näin, että tehotytöt kanssa. Vähän erilaisia tehotyttöjä tietysti. Hypätään sinne 1920-luvulle. Ahaa. Ja tehashommi. Eli Jenkkilässä oli tämmöisiä tehtaita, jossa valmistettiin niinku, kellotauluja. Ja rikkaat ihmiset halusivat niinku tämmöisiä hohtavia kelloja. Ja siihen käytettiin sitten radiumia, että ne alkaa hohtaa ne kellot. Ja näin. Ja nämä oli aika isoja nämä tehtaat. Mm-hmm. Että sieltä niinku Yhdysvalloissa ja Kanadassa olevat yritykset palkkasi arviolta niinku 4000 työntekijää maalaamaan näitä kellotauluja. Että ne oli niinku isoja tehtaita. Ja ne sitten paineli siellä ihan nöyrään niinku pienellä palakalla. Ja mitä mä oon nyt käsittänyt, niin tosi moni oli siis oli just niinku naisia, ketkä siellä oli tehtaalla töissä. Et en tiedä, ehkä ajateltiin, että naisilla on parempi sorminäppäryys kuin miehillä, vai mikä se nyt sitten syy ikinä siinä olikaan, mutta joka tapauksessa niillä oli tehdas täynnä naisia. Ja Siis radiumhan sehän on niinku radioaktiivinen aine. No sepä se siinä onkin, mutta siitä ei tiedetty vielä silloin. Sen takia niistä tulikin supersankareita. Elä! Joo, ne sairastui tämmöiseen säteilymyrkytykseen aika moni. Ja no mä en nyt mene ihan hirveämmin siihen, että mitä ne tehtaat nyt niinku sen enemmän ja muuta. Että tää on niinku aika yksiselitteinen tää koko juttu, mutta tää on ihan mielenkiintoinen, että tämmöistä on oikeasti ollut. Ja tästähän käytiin sitten isoja oikeudenkäyntiä myöhemmin ja muuta, mutta se oli tosi tarkkaa työtä se kellojen maalaaminen, jonka takia sunhan piti pitää niinku pensselit terävänä niin sanotusti. Ja niitähän kostuteltiin niitä pensseleitä sitten. Mm-hmm. Ja sehän olisi ollut niinku epäkäytännöllistä pestä niitä jonkun V-alla tai ehkä muuta, niin oli tämmöinen niinku tietynlainen strategia nimeltä huulikastomaali. Ei laittanut suuhun. Juu, laitettiin. Aina kostutti niitä pensseleitä suussa. No vähän sen kostutteli suussa. Radiumia suuhun. Jep, siis suoraan niinku radiumia suuhun. Ja miten se radiumin tarkoitus oli siis kelloista tehdä hohtavia. Eli rikkaat ihmiset halusivat, että niiden kellot hohtaa yöllä. Ja sitten suuhun sellaista ainetta, niin ei se niin millään logiikalla tuoda sellainen fiilis, että tuo olisi fiksua. No me on vuosi 1920, ei ole, mietit silleen, että oikeasti 100 vuotta menet taaksepäin, niin joo. Ei ole välttämättä ollut kauhean älykästä sakkia. Joo, ja tosiaan nämä naiset ei kukaan tiennyt mistään näistä juttuista, että siellä olisi jotakin säteilyä tai muuta. Ja oli tosiaan niin kuin salattu niiltä kokonaan, ja ne oli siis niillä oli käsketty tehdä tuolleen, että se ei ollut vaan silleen, että siellä oli yksi nainen silleen, hei mä keksin mikä tää juttu on, näin tää kannattaa tehdä, imaskaa vähän sen tätä pensseliä ja sitten aletaan sivelee. Vaan siis siellä, niitä oli tullut niinku ylempää käsky. Toi firma on se, joka joutuu oikeuteen. Joo, jep. Jos joku, niin toi. Juu, ja nämä radiumtytöt kanssa maalas kyntensä ja hampaansa ja kasvonsa ja kaikki mitä niinku voit niinku läpäillä, tiedätkö, huvin vuoksi vaan. Niin ne alkoi itsekin hohtamaan sitten. Niin, ne alkoi katsoa, sehän on hauskaa sitten, kun ne on illalla siellä hommissa, niin laitetaan valot kiinni täältä ja meikäläänkin vihiriä naamaa ja onpa hauskaa. Jep. Niin. Jep. Mutta sittenhän tämä otti vähän U-käännöksen tämä homma, kun meni vähän vuosia eteenpäin. Ja oikeasti? Joo, ajatella. Vuoteen 1927 mennessä yli 50 naispuolista tehtaan työntekijää oli kuollut käytetyn maalin aiheuttamaan radiummyrkytykseen. Ja siis eikö noi niinku säteily tommoset kuolemat ole aika tuskallisia yleensä? Ai, että niinku sun sisäelimet alkaa pikkuhiljaa räjähtelee. Ja mä en ole nähnyt muuta kuin niistä Tsernobyl-keisseistä. Ne oli ainakin ihan hirveän näköisiä, miten ne oli kuvattu. En tiedä, voiko se on ehkä vaan mielikuva. En siis tiedä, millainen se on käytännössä, mutta jotenkin pahalta tuntuu. Niin, siis mulla on ainakin sellainen mielikuva, että ne alkaa niinku sisäisiä verenvuotoja tulee ja tuollaista. Joo, kyllä täällä on jotakin tämmöisiäkin kuvailtu, että oikeudenkäynnissä ollut jotakin noita naisia, jotka on joutunut tuo säteilyuhriksi, niin on niinku ollut vuoteessa, eikä kukaan heistä ole voinut nostaa käsiään vannoakseen valaa.
Eli ei ollut niin heikossa kunnossa. Niin, että kyllä se niinku, se vissiin pistää niinku aika. Kaverit on raffiskunnossa. Ne on ollut tosi huonossa kunnossa. Ja joo, nehän sitten joutui makseleen tehtaat noille työntekijöille aika lailla niiden koko loppuelämän jotakin maksuja ja muuta, että se oli sitten niinku sen tehtaan niinku hommat siinä aika lailla, että lappuluukulla. Noita kelloja ei varmaan ole enää saatavilla. Niitä ei varmaan ole enää saatavilla, mutta meikäkin kello kyllä hohtaa, kun ottaa tämän komestan pimiäksi, että ehkä siinä on radiumia. Mutta siis kun mäkin olen nähnyt TikTokissa semmoisia videoita, että jotkut metästää semmoisia radioaktiivisia laseja ja kaikkea niinku, joo. Laseja? Niin kuin kaikkia niin kuin koristeesineitä, lasisia koristeesineitä ja tommosia. Ne jollakin mittareita, jotka kokeilee, että säteileekö ne. Ja sitten, mä en tiedä, onko se totta vai. Mutta mun mielestä, niin kuin, no en tiedä nyt tästä enempää. En minäkään, tää on mulle tosi uutta aihetta. Mutta mun mielestä niin kuin, ne on jotenkin semmoisia vähän niin kuin vihertäviä ne asiat. Niissä on käytetty jotain niin kuin, ehkä säteilevää ainetta, jonka takia ne sitten niin kuin. No ihan sama. Okay. Saattaa liittyä tähän tai ei, en tiedä. Sori keskeytys. Ei, kyllähän tuo tavallaan, niinku, kyllähän tuo nyt liittyy tavallaan. Mutta joo, ei tässä, niinku, se on periaatteessa se keissi on niinku siinä, että sitten on, niinku, sitten on pyöritelty just, että onko se levinnyt johonkin ja muuta, mutta ei sitä nyt mitään Chernobyl-keissiä nyt tullut onneksi. Että. Mutta meniköhän kaupaksi nuo kellot? Kyllä mä luulen. Mutta varmaan tuon oikeuskäynti-uutisen jälkeen sitten aika äkkiä lähti vaihtoon. Ja pakkohan se kello aiheuttaa sille kantajallekin jotain. Niin, se voi kyllä olla. Niin toki en tiedä, onko se seinäkello vai rannekello. Niin, sitä ei kyllä tarina kerro. Niin, se voi olla, että ihan sekä että, koska ne on kuitenkin silleen pikku pensselityötä, niin kyllähän ne nyt varmaan tehnyt ihan kellojakin. Minkä takia sä haluat hohtavan seinäkellon? Onhan se nyt siisti. On se sitten varmaan. Mutta meikä oikeasti alkoi huolettaa tuo juttu nyt, koska meikä kello hohtaa. Joo, mutta eiköhän nyt. Ei nykyään kaikki kellot silleen hohtaa vähän. Mutta mieti, kun taisi joku vitun vanha kello. Mä olisin ostanut tämän jostakin mutta kun sä et Vintedistä. No, mutta mä nyt tuo on Temusta ostettu viime vuonna. Ei vittu. Niin on. Eikö se ollut Suomen ensimmäisiä Temu-käyttäjiä vai muistatko mä väärin? Muistat varmaan ihan väärin, en mä tiedä mitä hän selitti. No joo, Radium-tytöt. Se on Radium-tyttöjen tarina se. Saanko mä kertoa seuraavasta aiheesta? Saat. Thanks. Eläviitti. Teille tuli varmaan kans Spotify-räpperit tossa joulun alla. Joo. Kyllä. Okei. Millaista settiä sieltä löytyy? Mitäköhän meikällä olikaan siellä? Mulla oli Ares, mulla oli Don Toliver, mulla oli varmaan Drake käs pyörähtää siellä. Jotakin tämmöistä. Konstalla oli varmaan Bastille ja se taas mitään muuta. Mä en muista, kun ykkösen ja kakkosen. Ykkösenä oli 21 Pilots ja kakkosena oli Bastille. Okei, tippunut. Okei, hullu. Mutta on tää kaksikko aika kauan sulla pyörinyt tuolla. On, kyllä. On. No, meikäläinen ei kuunnellut viime vuonna kauheasti musiikkia. Se näkyy ehkä mun räppedissä myös, että mulla oli kuunnelluin artisti Robin, koska Robin oli julkaissut tyyliin sen Antti Järvinen biisi. Ja mun kuunnelluin biisi oli, tiedättekö se Senjalta se Ikoni? Joo. Me sulla on ollut vähän bad bitch energy. Ilmeisesti on, mutta tuo oli mulle niinku tosi iso yllätys, kun vuosit vaihtui tuossa noin ja katsoin vaan, että mikä räppedi, niin joo, tommonen. Mutta yksi kaveri, jota mä en kuunnellut, niin se on tehnyt ihan hyviä bängereitä tuossa 2000-luvun alussa. Se on tällainen kaveri kuin Aliaune Damala Boga Time Puru Naka Lululu Padara Eikon Tiam. Ai vittu! Tiedättekö kuka on kaveri? On nähnyt liveenäkin joskus. Oikeesti? Ei, Olli tunnisti. Blockfesteillä. Mä eikä ollut jatkoilla tämän jätkän kanssa. Oikeesti? Joo, tai mä en ollut senkaan jatkoilla, mutta siis se ei tiedä, että se oli munkaan jatkoilla, tiedätkö? Enää sen. Sä olit samassa jatkopaikassa. Niin, mä oon ollut samassa jatkopaikassa, joten mä oon ollut senkaan jatkoilla. Ja Konstalle tämä saattaa kuulostaa nyt siltä, että nyt kaveri puhuu ihan bullshittia, että ei tollaista nimeä edes ole. No vähän. Mut kuka tää oli? Akon. Suomalaisittain Akon. Baby, I'm locked up, come get you down. Mulla ei soi mikään kello tällä. All on the floor, smack that, give me some more. Okei, mutta 2000-luvun alussa oli iso artisti etenkin. Ihan hullu artisti. Oli. Ja
Lausutaan ehkä Akon, voidaan kutsua nyt Akoniksi. Vuonna 2018 Akon ilmoitti maailmalle, että Senegaliin rakennetaan Akon City. Ei vittu, tää on hyvä. Kaveri oli kattonut Marvelin Black Panther ja todennut, että nyt tehdään Wakanda in real life Senegaliin. Eli hän alkoi rakentaa Akon City. Joo. Kaverilla oli aika paljon rahaa kuitenkin. Se oli tehnyt isoja, siis brittiläinen, voiko sanoa räppäri? Ei se ole ihan räppi. No siis artisti. Okei. Mennään sille. brittiläinen, jenkkiläinen artisti. Joo. Ja tehnyt niin kuin miljoonia ja mikä siinä? Käytetään ne rahat siihen, että tehdään omasta maastaan, josta hän oli kotoisin alun perin, eli Senegalista, niin parempi paikka. Respect. Joo. Ja Akon oli aika haipeissa niin kuin lohkoketjusta, eli blockchainista, ja kryptovaluutoista, joita Akon Cityssä sitten käytettäisiin. Tätä varten Akon julkaisi myös oman kryptovaluuttansa, eli Acoinin. Pikku sanaleikki. Pieni tommonen tonne noin. Ja Akon lähti sitten ajamaan tätä projektia eteenpäin, jossa Senegalin rannikolle tulisi tällainen valtava uusi kaupunki, johon tulee paljon asuntoja, toimistoja, puistoja, pilvenpiirtäjiä, hotelleita ja yksi 5000-vuoteinen sairaala. Kova. Akon totesi myös aikovansa itse vetäytyä eläkepäivinä sitten Akon Cityin elelemään. Eli vähän niin kuin tollainen oma lehmä ojassa tuossa samalla, että sen sijaan, että rakentaa itselleen jonkun kivan kämpän tuohon, niin rakentaa oikeasti kokonaisen kaupungin. Jep. Ja yksi Akon Cityhän ei sitten riitä. Aha. Akon kertoi myös perustavansa toisen Akon Cityn Ugandaan. Aika kunnianhimoinen projekti. 2 Akon Cityä. Tähän kaikkeenhan oli selkeät suunnitelmat, ja hommat aloitettiin vuonna 2020. Ja suunnitelmien mukaan vuonna 2023 valmiina olisi tiet, sairaala-alue, ostoskeskus, hotellit, poliisilaitos, koulu, jätehuolto, puisto ja kaikki toimisi aurinkoenergialla vielä. No niin. Eli siinä oli myös tällainen ekologinen ajatus. Musta tuntuu, että tämä ei tule onnistumaan. No ehkä kuulostaa. Siitä olisi kuultu aika paljon, jos se olisi onnistunut. Niin. Ja tässä oli tosiaan hyvä tarkoitus. Akon halusi luoda paikalliselle väestölle työpaikkoja, mutta sit hittasi korona. Ja vuonna 2022 oltiin vielä siinä vaiheessa, että alueella ei ollut havaintoakaan rakentamisesta, jos ei huomioida 2020 avajaisseremoniassa laitettuja ensimmäisiä palasia. Jep, siitä on YouTube-video kanssa, kun joku menee sinne ja sitten se on vaan silleen, missä vitussa se on se kaupunki? Kyllä se on tulos tähän näin. Ja Akon ilmoitti, että vuoden 2023 tavoite täyttyy vasta vuonna 2026. Eli se on vielä tulossa. Eli huomenna niin kuin vuonna, vuosissa. Totta. Jep. Huomenna vuonna. Wow. Oho, no aika kiire. Mä en tiedä, onko ne aloittanut vielä, mutta jos eivät, niin kannattaa aloittaa. Niin tuo läppä sinänsä, että se voisi niinku ostaa itselle aika paljon enemmän aikaakin tuossa, kun kerran oot silleen, että niinku koronan takia nämä kaikki meni nyt vähän päin persettä, että 2036 me ollaan valmiita. Jep. Kaikki on silleen, okei, selvä, kiitos kun teet. Niin se on silleen, fuck it, meillä menee 2 vuotta, no hätä bitches. Mutta tuossa on myös se, että teillä on varmaan myös paineita siitä, että ei hitto, että pitäisi toi video tehdä, niin mieti Akonin paineet siinä kohtaa, ei saakeli, pitäisi noin 2 kaupunkia perustaa. No, helmikuussa 2024 oli raportoitu, että kaupungissa on valmiina vasta 1 rakennus, tervetulokeskus, joka sekin vain osittain valmis. Nykyään Akoinin arvo on romahtanut olemattomiin ja valtiot ovat alkaneet vaatimaan Akonilta takaisin maita, joita hän on saanut käyttöönsä tähän projektiin. Eli pienet paineet on nyt kaverilla tällä hetkellä. Ai niin, ne kaikki oli sen yhden kryptovaluutan varassa. Vähän niin kuin joo. Siinä oli aika kova luotto siihen, että kryptot on nyt se tulevaisuuden juttu. Ja ehkä siis varmasti onkin, mutta Akoini ei nyt ehkä välttämättä ole se. Mutta joo, hän oli siis saanut vähän maita käyttöönsä. Tietenkin, jos sä perustat kaupungin, niin se ei ole sellainen, että no mä nyt löysin uuden maapläntin tuolta, vaan jonkun on pakko antaa sulle sitä maata käyttöön. Ja Senegal ja Uganda oli näitä antanut, ja nyt ollaan sitten sellaisessa tilanteessa tällä hetkellä, että
pikkuhiljaa haluttaisiin ne maat takaisin, kun ei näytäkään mitään kaupunkia tulevaa. Et onko tämä vain joku Akonin iso kusetus? Se nähdään tulevaisuudessa ehkä. Niin nähdään. Ja se vaan käyttää rahansa siihen, että se vie Ollia jatkoille jossain blogfesteille. Jep. Ja kaikkia narraa naisia. Narraa vähän kaikkia. No joo, se kyllä niin, narras varmaan. En tiedä, ehkä se... En mä usko, että se, tiedätkö, miksi nämä niinku kotikaupunkiis, tai niinku, tiedätkö, ethän nääkään nyt jääliläisiä halua kusettella. Niin onhan tuo, siis kyllä mä niinku... Mä oot silleen, että nää teet lastensairaalan jäälin. Kaikki on silleen, että vittu mikä jätkä, että nyt tulee Saajannon tie tänne ja kaikki. Ja sulla on niinku kaikki nimeä, kaikki skeidat sun mukaan. Ja nää oot jäälin isoin ihminen, kuka on ikinä tullut. Vuoden jääliläinen seuraavat 10 vuotta putkeen. Ja sit nää oot silleen, että... Sori, nyt ei natsannut tää juttu. Ei tullutkaan Nordelta lainaa. Joo, meni vähän bisnekset sivuun. Joo, on tuossa vähän ehkä, olisi voinut ehkä jättää lupaamatta sen toisen kaupan. niin se on toteuttaa se ekan ensin. Niin se on jännä sille, että miksi se on niinku luvannut tehdä sen toisenkin, kun ensimmäinen on vielä tekemättä. Mut mä olisin siis, jos mä olisin Akon, niin mä heräisin joka aamu ihan hirveissä stresseissä tosta. Niin onhan niin toi mä stressaan ihan jo nyt sitä, että niinku Akon ei ole saanut tota valmiiksi. Jep, ja eihän, niinku, jos se lähtee käymään Senegalissa, niin kyllähän siellä niinku jokainen tulee kysymään tuosta, että tiedätkö, eihän tuo nyt niinku ole kauhean kiva tilanne. Tää. Hyi, ahdistava ajatus. Mutta se oli tämän päivän jakso. Joo, mielenkiintoista. Se oli hännisessä. Kannattaisiko ihmisten seurata tätä Spotifyssa esimerkiksi? Kyllä, jos siis kuuntelet Spotifysta tätä podcastia, niin seuraa meitä, jotta saat ilmoitukset aina uusista jaksoista. Ja jos taas kuuntelet YouTubessa, niin tilaa meidän kanava. Kiitos. Eikä siinä. Kiitos. Moi moi. Moro! Moro!